Tuli vuokralla leffa ennen kuin suljet. Ihan rauhassa, mulla on kiire. Minkäslaista paskaa sä oot oikein ajatellut? Jotain, mistä tuli syvälle tuulelle. Siis komeita lihaksia. Oot sä muuten Ossista kuullut? Joo, karsea juttu. Ossi on kuollut junan eteen. Ihmisen pitäisi muutenkin nauttia elämästä silloin, kun voi. Kiitos. Joo, kai se leikkaus ihan hyvin meni. Nyt vaan odotellaan, että Ossi herää, mutta eihän näistä koskaan tiedä. On se kyllä kauheeta. Miro, miten? Haluut sä 10 euroa? Istukaa te vanhukset alas ja rentoutukaa. Okei, aloitetaanko? Oi, tässähän tulee ihan seiso. Ja nuo popcornit, ne on seksi. Mitä? Box. Moi toista. Mitä? Mä kuuni. Nyt on aamu. Voi vittu!